Onko USA:n hyökkäys Iraniin sittenkin vain ja ainoastaan yksi petrodollarisota sotien ketjussa, joita USA on käynyt puolustaakseen omaa petrodollariaan ja sen asemaa maailman reservivaluuttana? Yhdysvallathan on käynyt näitä sotia useita vuoden 1971 jälkeen, sen jälkeen kun dollari irrotettiin kultakannasta ja dollarin asema pyrittiin takaamaan maailman öljymarkkinoiden avulla. Yhdysvallat sai Saudi-Arabian liittolaisekseen, lainausmerkeissä tietysti liittolaiseksi. Joka tapauksessa Saudi-Arabiasta tuli tämä tukipilari, joka takasi sen, että maailman kaupassa öljy myydään ja hinnoitellaan aina dollareissa. Yhdysvallathan on osoittanut monta kertaa, että se on valmis käymään massiivisiakin sotilaallisia operaatioita puolustaakseen petrodollarin asemaa. Samoin maiden hallintoja on vaihdettu tiedustelupalvelujen toimesta. Roistovaltion rooli lankeaa hyvin helposti maalle, varsinkin sellaiselle maalle, joka tuottaa öljyä, käy öljykauppaa ja pohtii, voisiko tätä kauppaa käydä jollain muulla valuutalla kuin dollareilla. Yksi tällainen iso petrodollarisotahan oli Irakin sota. Hyökkäyksen Irakiin Yhdysvallat perusteli sillä, että Irak hallussa pitää kemiallisia aseita. Myöskin Saddam Husseinin hirmuhallinnon kaatamisella perusteltiin tätä hyökkäystä. Sotahan käytiin vuonna 2003, jossa sodassa Yhdysvallat nopeasti kukisti Saddam Husseinin hallinnon. Tämän jälkeen Irakin öljykauppa pysyi tiukasti dollariperusteisena. Irakin öljyvarannothan ovat maailman 5. suurimmat. Nyt tällä hetkellä tuo kauppa noilla öljyvarannoilla kulkee kiltisti New Yorkin Fedin kautta. Maailman suurimmat öljyvarannot sijaitsevat Venezuelassa. No siellähän tapahtui tuossa vuodenvaihteen tienoilla melkoinen mullistus, kun maan presidentti puolisoineen kuskattiin Yhdysvaltoihin. Itse en seuraa juurikaan valtamediaa, joten en tiedä, onko tästä pariskunnasta uutisoitu valtamediassa nyt viime aikoina, mitä heille kuuluu ja missä he mahdollisesti tuolla Yhdysvalloissa ovat. Joka tapauksessa sen tiedän, että Venezuelalla on maailman suurimmat öljyvarannot ja pidän aika mahdottomana ajatuksena sitä, että tuo Yhdysvaltain operaatio on jonkinmoinen sattumus. Sellainen sattumus, että haluttiin vain tämä kommunistinen hallinto syrjäyttää. Ehkä siellä taustalla sittenkin oli jotakin muutakin. Iranillahan on maailman 3. suurimmat öljyvarannot Venezuelan ja Saudi-Arabian jälkeen. Iranin öljykauppa on rajoitettu näillä ankarilla talouspakotteilla, mutta kuitenkin tuossa muutama vuosi sitten, 2024, Kiina solmi Iranin kanssa kauppasopimuksen öljyn myynnistä Kiinaan. Tällä tavalla Kiina saa edullista öljyä Iranista, ja tämä on merkittävä kauppa ennen kaikkea siis Iranin näkökulmasta. Noin 90% kaikesta öljyn vienestä kohdistuu nyt nimenomaan Kiinaan. Ja tämä kauppa, öljykauppa, sitä ei käydä dollareilla, vaan Kiinan valuutalla, juanilla. Vuonna 2024 Iranhan hyväksyttiin myös BRICSin jäseneksi samaan aikaan, kun sinne hyväksyttiin myös Yhdistyneet Arabiemiirikunnat, eli 2 tällaista isoa öljymaata. BRICSissä on käynnissä projekteja, joilla pyritään siihen, että maailman kauppaa voidaan käydä omilla valuutoilla ja tämän perinteisen SWIFT-järjestelmän ulkopuolella. No miltä tämä näyttää, jos tätä asiaa tarkastellaan tämmöisestä perinteisestä yhdysvaltalaisesta petrodollarikeskeisestä näkökulmasta? No, tämähän näyttää siltä, että tässä niin kuin oikeastaan uhataan koko tätä Yhdysvaltojen dollarijärjestelmää. Ja niinhän se tietenkin meneekin, että nämä BRICS-maat, niillähän on selkeästi tarkoitus päästä tästä dollarijärjestelmästä eroon ja pystyä käymään kauppaa sen systeemin ulkopuolella. No ainakin mulle herää kysymys, että pitääkö Yhdysvallat edelleen kiinni tästä petrodollarista
vai onko se ihan vaan vapaasti siitä luopumassa pois? Todetaanko siellä vain, että no niin, näinhän tämä nyt sitten meni, ei mahda mitään, siirrytään johonkin muuhun systeemiin. No, minä en välttämättä nyt ihan kuitenkaan usko tähän tällaisenkään toimintaperiaatteeseen. Donald Trump on käyttänyt paljon energiaa saadakseen aikaan diilejä Saudi-Arabian kanssa. Saudi-Arabia ja Yhdysvallat ovat nyt tehneet monia erilaisia sopimuksia liittyen muun muassa puolustukseen ja niin edelleen. Kehittyvään teknologiaan ja monenlaista kaupallista yhteistyötä on saatu diilein aikaiseksi. Toiselta puolelta sitten on tarjottu myöskin keppiä. Eli ei pelkästään sitä porkkanaa, vaan myös keppiä on tarjottu ja jopa on väläytelty 100% tulleja. Trump on useamman kerran ilmaissut, että Yhdysvaltojen suhde Saudi-Arabiaan on äärimmäisen tärkeä ja että Saudi-Arabia on yksi tärkeimpiä Yhdysvaltain liittolaisia. Saudi-Arabia on myös lähestynyt BRICSiä ja tämän on varmasti siis yksi syytekijä, miksi Trump pyrkii pitämään Saudi-Arabian tässä strategisessa liittosuhteessa. Taustalla on intressi, joka mitä ilmeisemmin on petrodollari. Yhdysvalloilla ei taida olla varaa luopua dollarista maailman reservivaluuttana. Yhdysvaltain liittovaltion velka hipoo suorastaan pilviä. Ottaisiko Yhdysvallat sen riskin, että se menettäisi dollarin valta-aseman maailmassa? Vaikea kuvitella. No, tämä on yksi tulokulma nyt tähän akuuttiin Iranin kriisiin. Ja tästä saa olla eri mieltä. Tämä on vain yksi näkökulma, yksi mahdollinen näkökulma. Ihan varmasti on muitakin näkökulmia, joita saa tuoda esille, ihan tuon kirjoittaa omia mielipiteitä. Tämä on vain todellakin yksi näkemys. Näkemyksiä aivan varmasti on paljon monenlaisia.